Kunnioitusta. Kunnioitusta. Molemmin puolista. Minä olen iloinen, että sinä tulit. YKKD! Covent Opera on oikeastaan kaikkien musikaalien äiti. Se on yksi viime vuosituhannen merkittävimmistä teatteritapahtumista Euroopassa. Jotenkin ihmeellisellä tavalla se on edelleen oikeastaan kaikkein tuorein musikaali. Se on tuoreempi kuin uusi musikaali. Toivottavasti tämä ei ole liian kiusallista sinun ammatissa olevalle miehelle. Minä niin halusin, että sinä tulisit heidän... Brecht ja Kurt Weill täysin surutta kehottavat ihmisiä lyömään, tappamaan, pettämään, varastamaan, tekemään huorin ajatuksella, että vain sillä konstin ihminen selviää tässä elämässä ja maailmassa. Hyvin harva on hirvittävästi pahoillaan pankin puolesta, jos tapahtuu oikein hyvin tehty pankkiryöstö. Tässä näytelmässäkin Brecht sanoo, että mitä on pankkiryöstö pankin perustamiseen verrattuna. Hyvät herrat, vielä tänään pesen tiskejä tässä, vetään kaikille käskyn mukaan. Tämä esitys sen tulee pitää yleisöä koko ajan pikkasen varmaan missään mennään, mitä ne ajaa nyt takaa. Katsotaan vähän toisesta vinkkelistä. Musiikki on tärkeintä, kuuluisinta ja merkityksellisintä musikaalimusiikkia Kurt Weillin. Se loi kokonaan uuden käsityksen siitä, minkälaista musiikkiteatteri voi olla, miten musiikilla voi ilmaista. Rosvona ja konnana on kiva olla. Se on koska tämä nyt ei ole vakava näytelmä. Ei tässä oikeasti tapeta, kerrotaan vaan. Me toivotan kaikille kaikkea hyvää.